se parkkipaikalla, niinhän me sovittiin, Juhani. Haloo, Juhani, mikset sä vastaa? Mä tiedän, että kuulet mun huutoni, Juhani. Haloo, Juhani. Haloo, Juhani. Niin, se on tauon paikka. Tauon paikka, tää on tämmönen niemi. On muuten Niesijärvellä, mutta en Niesissä, vaan Narkauksessa. Hiihtelin tuolta metsätieltä ja me googlettelin vähän tätä Niesijärveä, niin ja sitten jostakin löysin, että täällä on jonkin sortin autiotupa. Se ei näy autiotupana, niin kuin, jos laittaa retkikarttaa, että autiotuvat. Mutta se näkyy kuitenkin niin kuin rakennuksena. Ja se oli tuolla Pohjoisrannalla. Pohjoisrannalla se mökki tai kämppä. Siinä oli ulko-oven kivi jäätynyt jotenkin. Niin nyt tajusin, että olisimme kirveellä saanut sen varmaan pois siitä hamaran päällä. Mutta ei siinä mitään. Olin kyllä aika aikaisin siinä kämpällä, että en varmaan olisi siinä muutenkaan vielä syönyt. Nyt sitten ajattelin, että alan tässä vähän syömään. Syömään alkoi tulee pikkusen nälkä jo. Mulla on eka kertaa varmaan käytetty tätä ostettu jo tovi sitten. Tommonen ruokatermari. Sitten oli kasvissasekeittoa vielä sen verran jäljellä, että päätin, että otan tämä retkieväksi sinne vähän auringonkuvan siemeniä. Aamulla lämmitin mikrossa ja annoin aamulla kuumaa vettä täällä termarissa eka. Mutta tää on kuitenkin aika iso tämmönen Tokmanni 08. Ja eihän mulla ole täällä pohjalla, että mutta tää on just sopiva lämpöinen nyt. Ei ole liian kuuma. Mutta ei kylmäkään. Tuossa pilki jo parilta reijältä ja ekassa oli varmaan semmonen puolisen metriä jään alla vettä ja siitä tuli, mietin, että oliko se kiiski vai, pitää vielä tarkistaa, mutta oliko se kiiski vai pieni kuha. Tämähän voisi olla semmonen kuha-istutusjärvi ihan hyvin. Tässä varmasti kesäkalastusta ja on tuolla talviverkokin näkyy olevan ja sitten oli siinä kämpän vieressä oli venneitä kyllä jonkun verran rannassa. Kyllä tässä varmaan niin kesäisin kalastellaan. En tiedä, olisiko sitten verkkoa vai uistuttelua, mutta sitten menin pikkusen syvemmälle. Tein siinä heti alkuun toisen reijän. Niin siitä tuli sitten semmoista pientä ahaventa. Tein nekin oli vähän turhan pieniä, mutta sitten ajattelin tuossa vielä tekee semmoisen poukaman tuonne ja sielläkin on parhaimmillaan 6 metriä vettä. Ajattelin muutenkin sinne päin sitten vähän niin kuin kotiin päin. Niin. Et vielä haluttais kyllä pilkkiä vähän ihan hauska. Siis hirveä keli, kauhea tuuli. Vähän sataa jotain, varmaan alkaa vettä satamaan kohta. Ja sillä ihmettelin, että ei täällä muita ole. Ja sitten just mietin tuossa, että kun ei ole jälkiäkään, mutta se on niin pyryttänyt tuossa. Eilenkin päivällä hän on pyryttänyt aivan. Ei sillä lailla ihmettä, jos ei täällä näy jälkiä, mutta itse nyt paitoveitolla ajaa kelkka. Kaksikin kelkkaa tuolla menee eka tuonne
keltainen. Kato mihin. Menee vähän tonne niinku etelärantaan. Etelärantaan. Sitten siellä on toinen kelkka, jossa on reki ja reessä on kans henkilö. Joo. Tosi upeat noin jyrkänteet tuossa. Miesi kivalo tuossa tommonen vaaran. Hienot jyrkänteet tänne päin. Ja. Käy havainnosta sen verran, että tuossa tullessani kettu oli jolkotellut sitä kelkan jälkeä, mitä hiihteli. Ja sitten siinä alkoi tulee hirven jälkiä. Kuului muutama risahus, niin yhden hirven näin siellä kanssa lähti mua karkuun. Sitten tuli tuohon jäälle ja lähi hiihtelee tuonne kämpälle päin, niin siitä kämpän pihasta riekko nousi. Yritin ottaa videolle, mutta ei se taida näkyä siinä oikein. No sitten tuossa kun pilikin, niin tuossa kävi pari lintua nahistelemassa. En tunnistanut kyllä, että mitä lintuja oli, mutta kävi kyllä vähän ja äsken kuului kans joku pikku linnu ääni. Juhani, come on. Hei Juhani, olihan se 6:30 kun sovittiin. No niin Juhani, mä vaan haluan mun vinyli ja kasetti soittimeni. Come on Juhani, teetkö sä näin myös muillekin? No niin Juhani, jos nyt vielä ilmaannut, mä annan kaiken anteeksi. Tuli tähän vielä pilikille vähän kokkeilemaan, mutta pientä ahventa ja mutta ei mitään isompaa ei mitään isompaa näy. En tiedä, onko mä sitten liian matalalla vai onko ne isot tuolla syvällä vai väärä vuoden aika vai tässähän sitä oppii. Se tuli jo ihan semmonen niin sanottu savustuspönttykala. Ja katso jos saisko muutaman lisää. Sain nimittäin jollain sen savustuspöntty, niin sitä ei ole vielä käynyt.